Siinä on Volkswagen. Ei se ei käy tarkentakaan, siinä mennään ihan mukavaa tahtiin. Ja... Niin on kyllä valokosta. Tässä minä lahden moottoritiellä. Neste tuuli on sun kohdalla. Ei tossa. Radiot on aika helvetin huonosti tässä autossa. Mutta Timo, terve. Ei Timo, vaan tämä Simo. Timo ja Simo, melkein sama asia. Terve vaan Timokin. Mutta Simo, käsikään sun viikko tehtävää lempikirjani ja kirjat. Valitettavasti isä kävi äskenkään heittämässä mun meidän kaikki kirjat. Hyvä kykäväisyyteen, niin meillä ei ole tällä hetkellä kirjoja. Niin mä sanon kirjailijan, mikä on minun mielestä paras. Ja se on varmaan tämä Agatha Christie, eli Lady Marblen kirjoittaja. Tai sitten tämä... Kukas kirjoittaja Paaskivi? Tuossa se toinen semmonen, mikä mä oon tykännyt seurata. Paaskiven kirjoja mulla jopa onkin, mutta nekin on nyt jossain linkillä. Mä en ole vielä niitäkin päivän esille kotiini. Joko Agatha Christie tai Paaskivi on semmonen minun lempikirjailijoita, niin koska mä voin kertoa mun lempikirjani, koska on heitetty menemään jo. Koska isän mielestä, jos on kerran luettu, niin eihän se kävi enää toistamiseen lukea. Tämmöisellä periaatteella meillä mennään. Ja mulla on kulkkakorva takana isoveljen. Viikonloppu Helsingissä meni ihan mukavasti. Ja niin edespäin. Mäkisellä Eetu. Mä on pitkä matka kotiin kanssa. Ei siinä. Palataan, ollaan yhteyksissä ja niin edespäin. Minunhan saa kikkailla. Eli sehän on, jos mun oikeammassa on Paveksun 89. Instagramista löytyy Paveksunilla. Facebook on Paveksun kanava. Ja Twitter on Paveksun. Siinä on aika harvoin tehnytkään mikään. Ja laittakaa ihmeessä palautetta videosta niin sähköpostiin, mikä menee Facebookin sivuille, niin tämä sähköposti osakehan on tietenkin paveksun miukumaan kuin gmail.com. Mutta minä en jatkan tästä matkasta ikinä päin tänne Jumalan selän taakse matkaan, niin ei siinä palakaa ja kiitos Simo Kehkävästä ja valitettavasti nyt tämä seuraava viikkokehto, mikä meidän piti tehdä, ei tule onnistumaan, koska mä olin viikonloppuna käynyt Helsingissä, niin mä en ehtinyt muokkaamaan sitä. Joten pitää keksiä nyt yhdeksi viikoksi vielä viikkokehtävä. Ennen kaikkea huikeaa viikkokehtävää, siis aivan palkintokin. See you.